Mutta ei pääse Leinonen osumaan kiekkoon. Leinonen ottaa kulmassa kiekon pitää. Tuossa on, kuulostaa kyllä nyt hyvin. Kyllä se on sen alueen kukossa koko ajan, että ei se pääse johon tekoon ripareille kolmattomaan. Ja mä vaan vähän enää raivoa siihen paljosta pelaamiseen, eli kyllä se on ja järkeviä ratkaisuja. Sitten oli oma taakse kiihoti, vaikka toivottavasti